Täällä on Mikka. Moro. Terve. Me odotetaan junaa. Se tulee tossa... tää kello on kohta varttia vailla. 20 vailla. Se tulee 1:02. Milloin se desuko alkoi? Neljältä joskus. Niin me ollaan suurin piirtein silloin Lahdessa. Käydään siinä hotellin kautta laittamassa kossit päälle. Täällä on mun stuff. Se on Miikan kilpi. Me mietitään vaan miten me päästään junaan näitten kaikkien kanssa. Katsotaan. Kokonaisuus. Rumpolo mukaan. Matkalla. Hei tänne. I'm so sorry, sir. Have a nice day. I'll never speak again from this. Bye bye now. I'm so embarrassed. Hei hei. Mitä vittua mitä? En mä tiedä. Oo. Mistä toi silmä? Kauan liikaa. Such a sky, states of the situation, cost
Beer Stearns euros. Thank you. Enjoy, sir. Yes. And if you want to recycle the bags when you're done, I would happily take them back. All right. What? What'd you get? Candy. No condoms? There are a whole pile of condoms. Yes, I was giving away condoms in mystery box. You want the paper bag? Otherwise I'll recycle. No niin, me tultiin tänne hotellille. Nyt on siis lauantai. Mä en enää jaksanut pitää mun kossia. Nyt se on tuolla leviänä. Me tultiin Pertunkaan vähän keventää vaatteita. Mennään sitten takaisin sinne Koniin. Ja mäkin on tosiaan keventänyt vaatetusta juuri ostamallani ihanalla Pikachu-mekolla. Mulla on tosiaan korvat myös. Mä ostin tämmösen korun ja tosiaan tämmösen ihanan kantolaukun. Se on tosi kiva. Sinne mahtuu tosi paljon tavaraa. Ja nää on tosiaan taskut. Tosi kätevää. Mut joo, me lähdetään kohta takaisin sinne Koni-paikalle. Kello on tosiaan vasta jotain 6 tulossa, niin tässä vielä aikaa ennen kuin noi iltabileet alkaa ja muuta. Minä olen Renge. Tänä mahtavana sunnuntai-päivänä toimin teidän juontajanne, kun saamme nähdä mahtavaa pukuloistua Eurocosplay-karsinnoissa sekä Hall-cosplayissa. I see. 'Tis a shame, but truth your words seem to speak. Yes. Oh my. Ladies and gentlemen, it's what you've been waiting for. Ready, fire! Bring it. How about a bow? It's light to carry, but I would run out of arrows quickly.
Sitten suurimmat hyvyt. Varsinkin se yksi. Time is running out. The fire in my heart will burn me to the ground. I did my part, I tried my best. The things I'm fighting to protect always shatter into pieces in the end. Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. Tosiaan ollaan palauduttu viimein kotiin tuolta Desukonista. Tässä on vähän kamaa, mitä mä ostin. Tarroja, arttia. Sitten Kirppikseltä löysin vähän Naruto-kamaa. Ja kisu. Ostin uuden kisun. Se on ihana. Ja mun vanha kisukaverin. Sitten tein löydön. Olen suunnitellut ostavani Sonico-figuurin. Ja sellainen sen viimein löysin. Täällä takana on tosiaan kuvaa itse figuusta. Tosi nätti. Siellä on kisutkin mukana. Tosin ei kaikkia kisuja. Tässä on vaan 2. Vähän tommosia herkkuja. Tosi nätti figu. Sitten tällainen, onko tää Tailmon vai mikä tää on? Tämmönen neulatyyny. Sen voi tosiaan laittaa tuosta narusta tähän käteen kiinni ja se on ihana. Siinä voi pistää nuppineuloja kun ompelee. Sitten vähän lisää tarroja ja arttia, Pokemon-aiheisia. Jees. Sitten mä löysin tällaisen. Mä en yhtään tiennyt mikä tää oli, joku koru-homma, koristesysteemi. Sieltä tuli tosiaan tällainen kaveri. Siellä leivoksen sisällähän on jo jonkinlainen nami. Mä en oo sitä vielä maistanut, mutta semmoinen sieltä löytys. Sitten näitä poky namei. Sitten mä maistoin tämmösiä, mitä nää on, panda, ei panda kun koala keksejä. Näissä on tosiaan mansikkaa sisällä, tuollaisia keksejä. Kaikissa oli jonkinlainen eri kuva. Ne oli ihan jees. Sitten ostin tämmösen korun ja samalta myyjältä nahkaisen laukun käsin tehty. Tosi ihana, sen saa vyöhön kiinni. Ja sit nää saa kans tänne taakse, et sen voi laittaa, tohon voi laittaa vaikka jonkun olkaimen sitten. Sinne mahtuu paljon kamaa ja lukitussysteemikin on ihan helppo. Sitten tosiaan vähän 2 julistetta löysin. Siellä oli, että osta 2, saat 1 ilmaiseksi, niin
Mun kaveri saa sitten sen kolmannen. Katsotaan, täällä on Full Metal Alchemistia ja Ahri löytyy täältä toisesta. Tosi kivat. Sitten mun Pikachu-mekko. Se on ihana. Tällainen aarre. Siinä on taskutkin, se on tosi kiva. Oliko tää 45 €? En muista, taisi olla. Tää sopii tosi hyvin. M-kokoa oli tosi sopiva. Siellä on semmonen Totoro-aiheinen kanssa, mutta mä halusin ton Pikachun. Siellä on mun kossi muovipussissa. Mutta jees, tämmöset artet tällä kertaa.